Mitä ihmettä? Olen suunnitellut meille jännän päivän. Tosi jännän. Ja tähän alkuun teemme suosikkiherkkuasi. Sardiinipuikkoja. Pikkukalan muotoisiako? Totta kai! Tein tämän kalamuotin, jotta jätskistä tulee pikkukaloja. Haetaan jätski ja tehdään herkut. Tässä on sekoituskone. Kiinnitetään vaan kalamuotti tähän. Hatsha! Kun jäätelö tulee ulos, se on pikkukalojen muotoista. Jätski sisään. Nyt pyöräytetään kone käyntiin. Ehkä pyöräytin vähän liikaa. Kalamuottini! Varokaa! Kalamuottini palasina! Uh-oh. Söpöjen pikkukalojen sijaan tuossa on vain kasa jäätelöpalloja. Ihan kamalaa! Mummin välipalan piti olla täydellinen. Totta kai se harmittaa, mutta joskus juuri epätäydellisyys tekee asioista täydellisiä. Häh? Niin se on, Kätkattinen. Minähän aina sanon, jos tulee mutkia matkaan, silloin silmät auki vaan. Niin kivan yllätyksen saat. Sellainen löytyy aina. Nyt on oikea asenne, mummi. Joo, ihan takuulla näistä herkkupalloista saa jotain aikaan. Kuten mitä? En tiedä. Vielä. Mietitään. Ahaa, sain ajatuksen. Hyvä, mummi. Tadaa! Lumikisuli! Lumikisuli? No se vasta onkin. Kile hienoa! Tykkäätkö siitä? No, onhan se aika sama. Ja näyttää maukkaalta. Kiitos, mummi. Ole hyvä. No niin, kaikki. Tehdään lumikisuleita! No niin! Tehdään se! Eli ensin. Ota tikku ja kasaa 3 palloa. Kasataan, kasataan. Palloja kasataan. Nyt tehdään suklaamuruista silmät, nenä ja napit. Silmä näin, silmä näin. Ja nenä ja napit myös. Woohoo! Hyvältä näyttää. Suolatikuista käsivarret ja mansikoista lapaset. Näin se kätää, näin se kätää. Suolatikkukädet lämpimänä pysyy. Ja lopuksi suolatikkuviikset ja kisun korvat mansikoista. Tikkuviikset, tikkuviikset. Kisulille korvat. Hatshaa! Woohoo! Teitte hienoa työtä. Kiitos, mummi. Autoit meitä avaamaan silmät ja saimme tosi hauskan yllätyksen. Mummin tapaista. No. Kuka tahtoo hileitä? Minä haluan. Whee! Ja nyt syödään.